tanssilavaa voi kehittää, se voi tulla isommaksi. Ja sitten mikä mulla on, vaikka me varmaan tämän 10 vuoden aikana saada itsekin se kehitettyä, niin meillä on Uimarannalla NS-studio, joka on 12 neliö mökki. Ja siellä tapahtuu kaikki, se on keskuspiste meidän 1000 ihmisen juhannusjuhlille esimerkiksi. Se on kaikkien käytössä tämä alue. Viime juhannuksen oli 1000 ihmistä meidän juhannusjuhlissa. Mutta se on niin varmaan siellä arkkitehdissä tuntuu hassulta, että puhuu näin, että se pieni mökki, siellä kun me keitetään 2 pannulla kahvia, ne 2000 kuppia, niin se on niin aika, se on niin kuin, aina me selvitään siitä, mutta se on haastavaa se työ. Eli voi kehitellä niin tämmöisiä alueelle niin toiminnallinen rakennus, mikä voisi sitten, kun se olisi semmoinen isompi rakennus, joka sopii siihen mökkialueelle, niin sitä voi sitten mökkiläisten ja muidenkin ihmisten kiva paikka viettää juhlia, vaikka synttärijuhlia tai jotain muita. Kaikki tällaista niin käytännön lähes mulle tulee mieleen. Ja meillä on aika paljon näitä myös saaritoulukunnasta ja kivinoita, mitä muille tulee mieleen. Minulle tulee nyt ihan tämmöisiä konkreettia. Laituri, siellä oli, kun mä olin pieni, siellä oli laituri. Sieltä Maijan kioskin sitten eteenpäin meni pitkä laituri, missä oli meidän perheelläkin vene, oli paljon vaatimattomia pikkuveneitä, millä mentiin Hakaniemeen sitten toriostoksille muun muassa. Laituria, ihan tämmöisiä pieniä konkreettisia asioita, jotka varmaan voi olla inspiroida. Tai mä en ole arkkitehti enkä missään nimessä, mutta ihan niin kuin näin. Niin jos mulla olisi mahdollisuus, mä halusin niin kuin miettiä vaan näitä asioita. Missään nimessä Kivinokka ikinä saa tulla niitä gründeritaloja. Mullahan on siellä koivu, mikä mä ainakin silloin sitten sen, jos sinne tulee ensimmäinen se, mikä sinne nyt tulee, joku kamala traktori. Ja sitten vielä täsmällisemmin tämän jälkeen, kun mitään. Meillä on 10. päivä joulukuuta. Kivinokas ry järjestää koko perheelle, kaikille meillekin, myös lastenlapsille, omille lapsille, joulukoulun. Minne tulee joulupukki ja joulukoulu tuolta Korvatunturilta. Ja siellä on pienimuotoinen käsityöläisten myljäiset. Saappi paistaa makkaraa, kuunnella joululaulua, viettää kauniissa luonnossa talviluonnossa. Toivottavasti talviluonnossa. Viime vuonna meillä oli oikein lumi. Oli niin paljon lunta, meillä oli vähän ongelma siitä lumesta. Niin sinne tervetuloa 10. joulukuuta. Mä aletaan mainostaa sitä joulukuun alussa sitten valtavasti mainoksilla. Tämä saatti nyt tulee jälkikasvua kaiken maailman ystäviesen kanssa sinne sitten Kivinokan omalle joulukoululle, joka järjestetään nyt perinteisesti 4. kertaa. Nämä niitä uusia juttuja, että ne tulee ilmoituksiin, minne mennään palasta, että ihmiset löytää meidät. Että se on kaikille avoin paikka. Mutta haluaisin vähän kysyä lisää tuosta tanssilavasta. Mennään niin kuin tanssilavan mittakaavassa sinne toiseen päähän, niin tässähän yksi maatturiyrittäjä halusi Pölölahdelle tanssikeskuksen. Lähempää Mustikkamaata oli tuossa jotakin aikaa, ja aika isokin kiista siitä, että saataisiin tämmöinen